Battlepussia ei tule olemaan enää Fortnitein Chapter 7. Kyllä, sä kuulit aivan oikein. Muista laittaa mut seuraukseen, niin saat kaikki tiedot Fortniteista. Useiden lähteiden mukaan Battlepussin tulee korvaamaan Tsunami-aalto Fortnitein Chapter 7. Ja tää tapahtuu heti lauantaista lähtien. Tästä oli jo aikaisemmin huhuja, kun kuultiin, että Fortnite tulee muuttamaan jollain tavalla tota laskeutumissysteemiä, ja esimerkiksi sä et pystyis ländäämään aina sun lempipaikkoihin, ja sä et pystyis päättämään mihin puolelle mappia sä ländäät. Ja nyt on tullut isompia ja isompia vahvistuksia siitä, että se tulee olemaan tuollainen tsunami-hyökyaalto, jossa sä lähet yhdestä kohtaa vissiin sieltä mapin ulkopuolelta, ja sit se heittää sut, ja sä pystyt valitsemaan jostain vaikka 3 ländipaikasta sen mapin alueelta. Ja sä tuut siis vissiin surffaamaan ton tsunami-aallon päällä. Periaatteessa miksi tää käy järkeen on se, että viime Chapter 6 teema oli Japani, ja nyt me mennään USAhan Chapter 7, ja ekan seasonin nimi on Pacific Break. Niin tosta noin Tyynenmeren läpi menee tsunami USA.